No niin, eli mä ajattelin nyt kuvata tämän tälleen, että tässä on tää suomeksi vieläkin. Eli jos mä saan enemmän vieveä, niin sitten mä varmaan ehkä teen subtitles, tai sitten mä teen voiceoverit englanniksi, mutta sitä katsotaan sitten joskus. Eli tässä on tämmönen 45 litran saavi, missä mä oon teos, sketsi, raaka sketsi, eli tää on niinku muotoarvoitus, eli pystyisikö tämän kuvan perusteella tietää, mikä tästä olisi tulossa? Se, kuka pystyisi, niin olisi varmaan aika funny niin kuin tälle jutulle. Tässä on nyt niin kuin koko, eli tuossa on tuommoinen tölkki. Eli nyt se niin kuin näyttää, että eli se on aika iso silleen, verrattuna tuommoiseen 10 litran pulloon. Eli mä varmaan nyt vähän pyöräytän tätä. Eli tää kameran field of view on vissiin aika neutraali, eli se niinku tää on olevinaan nyt semmonen niinku suunnilleen samanmuotoinen joka puolelta, että siis kummaltakin puolelta. Ja sitten tässä se kannatin, mikä pitäisi olla ehkä vähän isompi. Ja sitten tää on niinku vähän ruiskauttelin vettä, kertaa savi pitää pitäisi niinku kosteena tai muuten sitä se tekee ongelmia. Eli se pitäisi olla semmoinen kosteus, tekee siis tämmöistä muotoiltavaa siis. Eli viidakko meininkiä siinä savessa. Ja sitten tässä mun nykyisessä roskaläävässä on aika ongelma se, että niitä ei hirveän paljon voi säilyttää, kertaa tämä nyt ei pysy automaattisesti edes kosteutettuna tai puhtaana tai mitään muutakaan. Että tässä olisi niinku takapäin. Tämä osa ei siis kuulu siihen, tämä alaosa, vaan se kannattelee sitä. Mutta tosiaan mulla tila loppui nyt, että ensi kuussa ehkä pystyn saamaan lisää tilaa. Eli vaikka sankoa ja kaikkea, niinku, tai materiaalia, että mä pystyn tämmöisen. Tässä roskassakin on itse asiassa varmaan joku, paljonko tässä olisi tätä kamaa. Ehkä joku jopa 20 kiloa savea tuossa. Eli mahtuisikohan tölkki tänne suuhun? Melkein mahtuisi. Mutta tämä on kuitenkin se olennon niin kuin tavallaan poikainen. Sen verran mä voin vaan, tämä olisi niin kuin yksi suhde yhteen, jos tästä olisi tehty, niin kuin, että tämä mahtuu tähän pottaan. Eli jos sä tiedät, mikä tää on olevina, niin onneksi olkoon. Että mä teet nyt tämmösen vähän niinku, tätä voisi ehkä linkata sinne sivulle tätä. Eli tää on vähän niinku sellainen behind the scenes juttu, että mä vähän niinku kommentoin. Ja sitten tämä ei ole niinku muussa tää nyt tällä hetkellä, kun tää on aika yksinkertainen kuitenkin tehdä takaisin. Mä teen yhden toisen jutun tähän. Mä voisit sanoa, mikä se toinen juttu on. No joo, sellaista siitä voisi sanoa. Nyt mulla on käässä savea, eli pystyks mä sulkemaan tänne. Sellaan, että mä en tee jotain tyhmää. Pitikö tässä sanoa jotain muuta? Ei ehkä nyt ajatus, ei kuule, että moikka.